Go. Tuntuu, että se ei vaan tiedä omia rajoja, niin Gracias. Se on niin vaikeeta. Ja muutama minuutti vielä, niin saadaan ensimmäiset 10 kilometrin juoksijat maaliin. Järjestäjät ovat arvioineet, että reilun puoli tuntia kestää ennen kuin 10 kilometrin ensimmäiset juoksijat saapuvat maaliin. Siellä oli kyllä kovakuntoisia kavereita tulossa, että saattaa hyvinkin pitää paikkansa. He ovat olleet lenkillä 28 minuuttia. Ja nyt tässä odotellessa edelleenkin meidän DJ:t toivottavat teidän biisitoivomuksianne, jos haluatte. Ja tuolla näköjään Turun ammattikorkeakoulun lihashuoltotelttakin alkaa olla valmiina. Siellä on luvassa urheilijalle tämmöinen palauttava hieronta muassa ja ravistelua ja luvassa. Ja tämä nyt kisoiva kappale on biisi toinen tältä päivältä. Ja nyt jos oikein näin, niin siellä olisi ensimmäinen 10 kilometrin juoksija tulossa jo tuossa Marinapalasen kohdalla. Kalle on päivystämässä siellä sillan toisella puolella. Joko näkyy ensimmäinen hyppyjuoksija? 大家应该知道这边是多么人山人海了吧？